Hyvää iltapäivää. Me ollaan Laivamahessu Eduksilta. Ja minunkin puolesta oikein hyvää ehkä aamua teille tai päivää. Me on Mininin Miika täältä Eduksilta No niin. myös. Tänään meillä on aiheena eriyttäminen ja käydään pikaisesti muutamia esimerkkejä. Miepäs yritän taas tällä kertaa arpoa, että saanko me jaettua teille tästä tämän esitykseen. Nyt ilmeisesti näkyy kaikille, paitsi meille. No, kaikki aivoista. Vähän aikaa on musta, mutta nyt se tuli esille. Eli eriyttäminen on päivän aihe ja mennään suoraan asiaan. Itse asiassa ennen kuin menen esitykseen, niin minä näytän taas nopeasti, mistä tämä tekoälypalvelu löytyy. Eli täällä on selaimessa tämä kotipainike, joka vie tänne My Apps-sivustolle. Ja teillä pitäisi olla automaattisesti tämä näkymä esillä, ja sieltä kun klikataan tätä Geminia, se on tämän eriyttämisen työkaluna, että toimii tänään, niin siitä kun klikataan, niin tämä aukeaa. Ja samat jutut voi kyllä tehdä myös sillä Copilotilla, jos haluaa, tai sitten siviilitunnuksella, jos tykkää tehdä, niin kaikki chat-GPT ja muut, niin myös niillä pystyy tekemään näitä samoja juttuja. Kyllä, ja katsotaan, että kielimalli on hyvä, Thinking tai Pro, tänään käytetään Thinkingia, ja työkaluna ohjattu oppimista tässä ensimmäisessä jutussa, eli kun puhutaan drillauskumppanista, eli sokraattinen drillauskumppani, eli tässä tapauksessa kannattaa hyödyntää ohjattua oppimista tai sitten Gemiä. Gemistä meillä tulee erikseen sitten tarkempi tai uusi video. Tuo sokraattinen drillauskumppani kuulostaa kauhean hienolta. Mitä se käytännössä tarkoittaa? No siinä valjastetaan Gemini toimimaan sille, että se ei anna pelkästään niin suoria vastauksia. Eli kerrotaan sille, että se ei saa korvata oppimista, vaan se haastaa opiskelijaa niin opiskelemaan siten, että se muuttuu niin aktiiviseksi toimijaksi, ja tämä Gemini toimii aktiivisena opettajana. Se ei anna suoria vastauksia, vaan se rakentaa pedagogisen polun, ja se auttaa niin opiskelijaa ymmärtää sen aiheen syvällisemmin. Ja tätä on kyllä testannut aika paljonkin, ja on ollut kyllä aika tyytyväinen tähän näin, että toimii hyvin. Suosittelen testaamaan. Ja sen sai päälle pelkästään siis niin, että klikkaa sen ohjattu oppiminen sieltä työkaluista. Kyllä. Mutta tämä on siis helppo ottaa päälle sieltä ja ohjastaa opiskelijaa laittaa päälle. Paljon mieluummin ohjattu oppiminen käytössä kuin että käyttää sitä peruskeminia tai jotain muuta toimintaa. Sitten mennään seuraavaan aiheeseen, eli tekstien rikastamiseen. Joo, ja siis tosi usein kun lähdetään puhumaan siitä, että miten sitä tekoälyä voi käyttää eriyttämiseen, niin melkein aina lähdetään liikkeelle siitä, että miten voidaan helpottaa hommia ja miten tätä saadaan eriytettyä alaspäin. Mutta kun se toimii ihan samalla tavalla myös ylöspäin eriyttämiseen. Ja nyt tässä yksi semmoinen esimerkki, mitä voidaan tehdä, niin on sen tekstin rikastaminen. Tämä voi auttaa totta kai S2-ihmisiä, jotka harjoittelee sitä kielenkäyttöä, mutta tällä voi laajentaa myös ihan kantasuomalaisen kieliosaamista sillä, että otetaan joku teksti ja pyydetään siltä, että rikastapa sitä, tee siitä mielenkiintoisempi, joka sitten kasvattaa sitä sanavarastoa ja muuta. Ja tuossa on nyt esimerkki, tämä on ihan suoraan, tuommoinen pätkä annettiin tekoälylle ja pyydettiin, että rikasta tätä. Ja sen jos lukasette tuosta, niin huomaatte, että aika paljon niin kuin mielenkiintoisempaa luettavaa on tämä jälkimmäinen teksti. Mutta siellä on tuo pehmeässä kohta. Minusta se on pikkasen outo. Metsän syli kietoutui ympärille pehmeässä hämärässä. Niin voisi miettiä, että kannattaako tähän sitten ehkä muuttaa tuota sanaa jotenkin tai poistaa se tai tämmöistä. Eli kun se tekee sen ehdotuksen, niin aina pitää muistaa se opettajan vastuu, että käydään läpi se ja varmistetaan, että se on timanttinen sitten niille opiskelijoille. Kyllä. No sitten semmoinen termi, mikä otettiin itse käyttöön, eli tekoälyselkoistaminen. Ja tämä itse asiassa toimii tehtävien kieliasun parantamisena ja ennen kaikkea sen oppimisen esteiden raivaamisena. Eli hirveän usein viestinnässä meidän viestintä on monimutkaista, tehtävien asettelu on monimutkaista, joka ihan turhaa vaikeuttaa sen tehtävän ymmärtämistä. Ja toki se auttaa sitten vielä, jos kielitaidossa on puutteita, niin se selkoistaminen auttaa ymmärtämään niitä tehtäviä. Ja siksi tämä termi tekoälyselkoistaminen, tekoäly ei pysty tuottamaan virallista selkokieltä, ei ainakaan vielä, vaan siihen tarvitaan ihan ala ammattilaisia, mutta se pystyy parantamaan sitä kieliasua kuitenkin
kohti sitä selkokieltä. Sovitaan vaikka, että 80%, niin silloin se menee ehkä noin, mutta sekin pitää aina se kieliasu tarkastaa. Ja tässä on esimerkkinä tämmöinen matemaattinen tehtävä, jossa on alkuperäinen tehtävä, näkyy tuossa ruudulla nyt. Ja minä pyysin sitten Geminia Pro-tasolla, koska oli matikatehtävä, tekemään siitä selkokielinen tehtävänanto. Niin onhan tässä, jos tätä katsoo, niin onhan tässä tämä viestintä aika paljon selkeämpää. Joo, se, että jos nyt miettii, että mitä tässä opitaan, niin tässä oikeasti tehdään sitä laskentatyötä, kun taas tuossa äskeisessä niin hirveästi kuluu aikaa ja energiaa siihen, että etsitään sieltä tekstin joukosta niitä asioita, mitä tässä piti tehdä. Et molemmille on toki paikkansa, mutta kyllä niin kuin jos halutaan oikeasti sitä matematiikkaa drillata, niin näytäpä se seuraava. Niin onhan se nyt tästä pikkasen helpompi poimiassa ja oikeasti keskittyä siihen laskemiseen tiedon etsimisen sijaan. Varsinkin jos suomen kielen taso on heikko tai on oppimisvaikeuksia, niin kyllä tässä on helpompi opiskelijan edetä tehtävässä. On ehdottomasti. Suosittelen käyttää tätä tekoälyselkoistamista myös ihan tavallisessakin viestinnässä ja tehtävänannossa. Ne aika usein paranee ne tehtävänannot, kun niitä selkoistaa. Mutta mennään sitten seuraavaan, eli tästä tekstien käännämisestä. Nyt joudutaan pikkasen hyppäämään sieltä Geministä pois. Tai ei ole pakko, mutta äsken muutettiin tekstiä ensin rikkaammaksi, sitten selkeämmäksi, ja sitten se kolmas asia, mitä sille voi tehdä, on se, että se vaihdetaan toiselle kielelle. Ja tähän yksi työkalu on ylitse muiden, eli DeepL löytyy ihan sillä, kun kirjoitatte tuon DeepL Googleen. Se ei valitettavasti toimi näillä työtunnuksilla, eli tätä pitää käyttää siviilitunnuksella, tai sitä pystyy käyttämään tietyin rajoituksin ilman mitään kirjautumistakin. Mutta tuo on ylivoimainen käännöstyökalu, eli tuon parempaa käännöstä et tekoälypalvelulta saa kuin mitä DeepL tarjoaa. Ja mikä sen tekee, niin se, että perinteinen kielimalli, vaikka se Gemini, niin se on koulutettu kaikella mahdollisella tekstillä, mikä tarkoittaa sitä, että myös sen vastaukset on kaiken mahdollisen tekstin näköisiä. Tämä on Linguella koulutettu tämä DeepL, eli siellä on ammatti-ihmisten tarkastamia ammattikäännöksiä, ne mihin se käännös pohjautuu. Sen sijaan, että esimerkiksi vaikka niin kuin jos otetaan tuo Google Translate, niin se kääntää pieni pätkä tekstiä kerrallaan. Se kääntää sanaa tai lause kerrallaan sitä. Niin DeepL ikään kuin tulkitsee koko sen tekstin ja kirjoittaa sen uudestaan toisella kielellä. Eli sen sijaan, että käännetään sana, seuraava sana, niin käännetäänkin se koko teksti, jolloin siitä tulee sitten huomattavasti soljuvampi. Ja koska siellä on niitä ammattikäännöksiä, niin silloin se kielen soljuvuus on myös ihan eri tasolla. Ja se tunnistaa ne maantieteelliset ja kulttuuriset erot myös, eli milloin puhutaan, milloin teititellään, milloin puhutaan sinutelle ja niin edelleen. Ja samat siis, minkä tahansa tekstin pystyy kääntämään myös Geminillä, se tekee ihan hyvää laatua, mutta nimenomaan se ihan hyvä on se painotus tässä, kun taas DeepL tekee niin hyvää kuin tekoäly tällä hetkellä pystyy. Nyt en ole kokeillut, mutta aikaisemmin Geminillä sai parempaa jälkeä aikaiseksi, kun pyyti kertomaan tämän asian toisella kielellä, ei kääntämään, mutta en tiedä, nyt en ole testannut vähän aikaa. Joo, sama juttu, että itse olen DeepL:n käyttöön siirtynyt kokonaan, mutta uskoisin, että se toimii edelleen paremmin, eli silloin se ei käydä sitä sanaa kerrallaan, vaan se koittaa tulkita sen sisällön ja kertoa sen. Mutta sitten siinä saattaa tulla isompia eroavaisuuksia siihen, että mikä se ilmaisu on. Että kannattaa aina miettiä, että käännetäänkö lakitekstiä vai tehtävää oppilaille, että millä tavalla se sitten haluaa käännettävää. Kyllä. No sitten niin mennään yhteen ehkä lemppariaiheeseen, mitä voi hyödyntää hyvin monella tavalla. Eli jokainen, joka teistä opettaa vaikka äikkää tai kieliä, niin tietää, että siellä on eurooppalaiset viitekehykset löytyy tuolta. Eli julkiset ne A, B ja C-tason. No, meidän opetussuunnitelmat sekä perusopetuksessa ja lukiossa pohjautuu hyvin pitkälti tähän samaan. On tehty ikään kuin kehittyvän kielitaidon taso, semmoinen järjestelmä, joka on suomalainen versio näistä. Ja tekoäly tuntee molemmat näistä, sekä tämän eurooppalaisen viitekehyksen että tämän OPSin räätälöidyn kehittyvän kielitaidon taso.
Ja näitä voi sitten hyödyntää eri tavalla tehtävän annoissa. Eli voi pyytää, jos on vaikka A-tason tehtäviä, kieltenopettajat kyllä pystyy tulkitsemaan sen, niin voi pyytää muuttamaan sitä joko vaikeammaksi kohti B- tai C-tasoa, tai sitten C-tason tehtävästä pyytää samasta tehtävästä helpompia versioita. Hei, tässä ennen kuin menet eteenpäin, niin semmoinen pikkuhiljaa vanhentuva vinkki, että jos te rupeatte tätä hommaa tekemään, niin muistakaa etukäteen ikään kuin herätellä se kielimalli siihen, että nyt tehdään tätä. Eli kysykää siltä, että tunnetko Joo, kerro vaan. Minun on pakko tämä käyttäjällä laittaa, pysy puhelussa, muuten tämä lakkaa. No niin, jatka vaan. Joo, eli kysy siltä Geminiltä, että tunnetko eurooppalaisen kielitason viitekehyksen tai tunnetko kehittyvän kielitaidon tasojen kuvausasteikon, niin silloin se ikään kuin hakee sen oikein, että nyt ollaan tästä asiasta keskustelemassa, ja sen jälkeen tulee varmemmin sille oikealle tasolle oikean määrittelyn mukaan se. Tänään tarkastin, Gemini tuntee kehittyvän kielitaidon tasot, eli tämän OPSin kielitaidon tasot. Tämä todennäköisesti tämä vinkki koko aika muuttuu vähemmän relevantiksi, mutta edelleen niin se kannattaa herätellä se, että näistä puhutaan nyt, ennen kuin kysyisitte sitä, että teepä tämän mukaan. Kyllä. No esimerkiksi testasin tänään viimeksi, eli loin sanastoja eri kielitaidon tasolle, kokeilin matkailua, 50 sanaa, ja se teki tämmöisen Excel-taulukon, missä oli sanastoja kielitasoille A, B ja C, ja sitten niistä voi sitten jalostaa mitä tahansa muuta. Tai sitten pyydetään alkuperäistä tehtävää eri kielitasolle muokattuna. Ja tämä pitää muistaa, että tämä koskee muitakin aineita kuin kieliä. Jos ollaan vieraskielisiä oppilaita, maahanmuuttajaoppilaita, niin myös tällä tavalla voidaan ikään kuin selkeyttää tehtävän antoa heidän kielitasolleen sopivaksi. Ja tuohan toimii myös sillä tavalla, että jos sulla on teksti ja et halua kääntää sitä, vaan haluat, että sitä kieltä opittaisiin, niin pyydät siitä, että tämän tekstin hankalat sanat, niin luo niistä sanasto myös. Kyllä. Joko meillä oli kaikki erittämisen välineet tässä tälle päivälle. Näitä olisi paljon muitakin esimerkkejä, mutta olisiko tämä... Tässä oli nyt ehkä nämä, huomasin nyt tätä kun puhuttiin, että aika vahvasti perustuu tähän niin kuin kielen muokkaamiseen tavalla tai toisella. Laittakaahan kommenttia tai viestiä meille, jos tuntuu, että haluatte johonkin tiettyyn aiheeseen näitä eriyttämisvinkkejä, tai vielä parempi, jos teillä on joku tapa, miten olette itse jo käyttänyt sitä tekoälyä eriyttämiseen, niin kertokaa meille, myö levitellään seuraavilla videoilla se sitten myös kaikille muille opettajille käyttöön. Meille tällä kertaa tämän enempää. Mukavaa päivää jatkaa kaikille. Hei, moro!